Joo. Kohan veden niinku... Niin no joo, meillä on toi. Tämä tässä, mutta... Voisi tehdä sitä... Se jerky rag. Voisi tehdä. Tai rag. Niin saatais säädettyä ruokaa paremmin. Joo. Tässähän on se, kun Konanissa, niin tässä crafting benchissä niitä on erityyppisiä, niin siinä jo itsessään on storage-tilaa. Niin sä voit periaatteessa niin kuin tehdä sillä, että sä vaan pistät sinne sitten niin kuin ne, mitä sä käytät siinä crafting benchissä, niin ne on niin kuin siinä samalla paikalla jo. Siinä saa niin kuin isommat kasat niin kuin sitä heti. Että esimerkiksi toi, että pitää olla inventaariossa vielä tavaraa, niin joskus ei siis ole taas. Siis ei itse asiassa tarvitsi. Siis, niin se on vähän sellainenkin, mä en tiedä, onko se sen takia, niin. Henry on hosti, niin, mutta se, että niinku, kyllä se mulla välillä ottaa sen tässä lähellä niin. Olevat tavarat ja välillä ei, että se on vähän outo. Se on vähän outo, joo. Onko se ihan oikeasti, se pukaakse vai? Joku se välillä on niin, että se antaa, välillä ei. Että se on melkein käsitä sitä, että mikä sen tekee, mutta... Ja voitais tehdä itse asiassa... Ei, kun yksi puuttuu, voi paska. Mikä puuttuu? Yksi bombardier party puuttuu, niin saatais toi jerky rack tehtyä. Ja voitais säilyä lihaa. Joo. Nyt kvartsiittiä, mistä sitä kvartsiittiä oikeesti saa? Ainakin sieltä Oak Labin niin kuin läheltä saa. Onko se maa-alta sai sitä? Oak Labi, joo. Hei, mutta mennäänkö sinne robotille nyt, niin jos mä saisin... Joo. Tiputettua tän. Ei mutta kun mennään vaan. Joo, tännehän tulee toinen kerros. Jees, täytyy vielä katsoa, että noniin. Jos löytyisi lisää vettäviä tähän aikaan. Tosiaan me voidaan tehdä myös Fungal Growthista niitä pommeja. Eli jos me löydetään, me otetaan hakea vaikka se mikrosiru sieltä muurahaisten pesästä, joo. Niin voidaan hakea niitä munia muutama kappale ja sitten tehdä samalla sitä pommeja. Nice. Ai niin tosiaan Rami, semmonen kävi, että joo. Me otettiin tämän munia tänne ja pistiin tänne boksiin. Joo. Niin sitten mentiin nukkumaan. Kävikö vanhanaikaisesti? Mentiin nukkumaan, sitten herättiin, niin se oli hirveä kasa muurahaisia. Se oli ihan täällä muurahaisia. Eli oli siis niitä sotilasmuurahaisia, eli ne oli vihamielisiä. Voi hyvä, että tämmönen mukava herätys aamulla. Mukava herätys. Piti kato jättää roikkumaan niitä munia sitten. Jep. Mutta käyttää tästä nopeasti. Saatan muistaa, että oli ehkä jonkin verran puhetta. Joo. Tuli lähellä. Jep, se oli mukava herätys. Se oli vuosisadan herätys. Varmasti. Okei, se on vieläkin se yksi hämähäkki maan alla. Aha. Asat siellä päin? Mä pyörin tässä etsimässä vielä vettä. Ai niin tosiaan, tuli mieleen myös se, että... Sähän pystyy tekemään semmosen veitsen, mitä voi käyttää ilmeisesti niinku veden alla. Veden alla ei pysty käyttämään niitä normiaseita. Semmonenkin pitää huomioida. Okei. Okay. Rami, tuppas käymään tässä ylhäällä. Oi. Hyppääpä tohon. Oi. Mä näen meidän talon täältä. Täällä on trampoliin. Trampa pitää olla. Se on hyvä tähystyskeino. Täällä on maalikurkkeja. Tätä varten me tarvittiin toinen kerros. Joo, pitäis se pistäis vieläkin. Niin, vieläkin korkeammalla. Tää oli sun suunnitelma alusta lähtien. Pystyykö siellä glidaamaan silleen niinku Fortnite-tyyliin? No itse asiassa.
Boing. Miten toi aukee toi... Pakko olla kattoo tätä. Dandelion dufti. Tällähän pystyy jotenkin liitämään. Joo, se pitää jotenkin vaan aukasta se. Pitää olla inventorissa se. Joo, mulla on inventorissa, mutta... Kautta. Glide left shift. Noni. Jee! Nice. Hei, kato! Nyt muuten, nyt tuli muuten hyvä idea. Kato, me rakennetaan sinne helvetin paljon torni. Siinä on trampoliini. Niitä rappusit sen ympäriltä menee ylös. Sitten, jos me pitää lähteä johonkin, niin me liitetään vittu sen koko kompaa. Joo, ymmärrän. Joo, joo. Mitä sitä turhaa kävellä lähteä, kun voi liittää? Niin, mitä me sitä kävellään? Miksi kävellä, kun voi lentää? Lentäen oli sit jo perillä. Olisiko mitä? Joo, mä rupean tässä nyt rakentamaan sitten semmoista tornia meillä. Seuraava iso projekti. Oi. Kyllä, ehdottomasti. Sitten kato. Joka puolella tätä takapihaa on semmosia torneja, että sitten päästään niinku, ei tarvitse kävellä missään periaatteessa. Niin. Joo, lentää. Joo, kyllä. Tää on se, mitä Death Strandingissäkin lopussa vaan niinku vaan lankoja paikasta toiseen voi niinku sillä lailla vaan lentää, niin. Jep. Oh. Mä en jostain pysty kunnolla tekemään noita smoothieita. Ai muuten pistin, muistakaa siis toi respawn pointti tähän, että... No, mikä? Ai niin, respawn pukaa. Joo, toi smoothieiden teko pukaa. Ainakin mulla. Okay. Et jos miten se pukaa? Se vaan ei halua antaa mun valita, vaikka mulla on niin inventaariossa. Et niinku tuntus lagittaa. Siellä on povi tuolla. Miksi on tota jousipys? Joo, siis se pukaa. Tuossa on sun... Otapas tuosta. Saatko se povi? Okei. Joo, jostain syystä povi oli mennyt, siis tämmönen ihan... Joo! Kokeile nyt, jos se nyt menisi. Eikö mulla ei nyt taas. Mä sain muutaman tehty. Okei. Jaa, pitäisköhän sitä... Mä en kuole janoon perkele. Joo, älä kuole. Pitäisköhän sitä lähteä taas sinne etsimään tota... Eli mitäs me oltiin menossa? Eli jos te haluatte... Olis ottanut muuten sen yhden aksen täältä. Ette ottanut. Ottakaa jompikumpi toi insect-aksi. Joo. Niin tota, me tarvitaan nyt sitten toinen insect-aksi tehtyä ja sitten kolme... niitä hammereita. Mikä insect-hammereita. Me tarvitaan silloin... Stinkpakkeja. Marjoja ja leppäkäyttöjä bombardieri. Joo. Ja voi olla tarvitaan useampia. Leppäkäyttö riittää yksi, mutta tota noin, niin muuten tarvitaan useampia. Okay. Eli muista ottaa kaasunavarin mukaan, koska me mennään niitä vitun stinkpakkeja metsästään myös. Joo. Joo. Sori. Jees, mennään vaan. Mä oon valmis. Jees, mäkin oon valmis. Let's go. Jees. Oliks Flippenillä merkki? Tota, pitäisikö meidän varmaan nukkua? Vai hetkinen, milloin me herätään sitten? Eikö se on 12 yöllä? Niin. No mut tulee ainakin aamu sitten.
Joo, mennään. Mun mielestä vois nukkua kyllä. Should we call it a day? Matkalla vois ottaa vähän vettä. Ei, nyt on yö. Muistakaa syödä jotain. Just pretend it's beef jerky. Sitten muutaman viivetin tohon. Mistä me lähdetään kattoon? Mä etsin täällä vettä tällä hetkellä. Päättäkää te. Pihkaa jos löytyy, niin sitä kannattaa kans hakea sitten. Don't even need to boil it. Niin, mihin sun on? Miten me halutaan hakea ekaksi? Kaikki käy. Me voitais periaatteessa käydä vaikka... ja täällä päin. On se niin turvallinen paikka. Etelässä päin. Ja siellä voisi tota noin olla noita bombardieria ainakin. Okei. Okay. Joo. Sulla on jotain siellä tekemistä. Vettä vaan juo tässä. No, nyt on tulossa. Joo, täällä on vesipisarata jonkin verran. Mä otin vähän niinku juotavaa mukaan. Pärjää. Yes. Let there be light!
Käydään kattoon täältä etelästä, että... Mites toi soihtu muuten tarvi? Springin sit tota sappia ja tota dry grass. Okei. Tää on tää maitteja tässä puussa sitten. Sapclump. Kato just blokkasi. Nice. Ketä vaati vasaraa? Onks sulla mitään vasaraa? On mulla... Sappia saa siitä. On mulla jonkinlainen vasara. Okei. Jumala, kun mulla on varmaan se insektiakse myös. Mulla akse, joo. Jees. Tää testasi näyttää aika tehokas. Joo. Tarvin sitten pari viiviliä ton kilven korjaamiseen, että jos löytyy. Joo. Mut täällä silloin joskus oli yksi bombardieri. Joo, mä voisin jousipyssyllä ottaa sitä kauempaa. Mutta maitteja on täällä. En mä tiedä, spavnaako niitä tänne, mutta... Ottellaan vähän ympärille. Just give me a second to let my eyes adjust to that. Ja ne hyppii silmille. Sun silmille. Joo. Mä menen tänne päin, niin kattokaa te jostain toista paikasta. Tää maksimoinen tehokkuus. Mitä kaikkea etsitään? Bombardier. Joo. Bombardier, leppäkerttu ja stinkbug. Ainakin. Mä itseasiassa hei pilkon tää omena. Onks se omena? Lähemääkki, voi vittu. Ja tää on tää puoliksi syöty omena, niin mä... Tai mekin kokonaan syöty, niin mä pilkon... Mä pystyn. Kato! Mitä tapahtuu? Se vaan katos. Fresh apple bits. Kato, nyt löyti uutta. Tuoreita omenan paloja. Mitähän noista voi tehdä? Tykkään tuo Oreon hakkaama. Se vaatii vasaran, okei. Jaa. Täällä aika näkyttää. Täällä on joku... onks tää aita vai mikä? Se ei oo. Muuten sitten miettis sinne eteenpäin, niin tota... Sinne... länteenpäin, niin tota... Se tulee se kaasualue sitten. Me ollaan niinku about menossa nyt tonne... etelään, eikä kaasualue. On täällä kaasu. Eiku joo, täältä tulee kaasu. Mikä vittu? Eli se... Hui vittu! About just tossa noin risteyskohdassa niinku kartassa, niin... Alkaa kaasualue. Tästä näin niinku flippeniä kohti.
Voidaan mennä vaikka tuosta siitä kaasualueen vierestä, niin sinne meidän beissiin päin, niin sekin saattaa olla ehkä toi... ehkä bombardieri tai joku. Mä helvitsin näitä maitteja. Jep. Ja se meidän teltta oli täällä myös. Kyllähän jostain on löydettävä joku näistä. Kyllä meistä kaasualueelle. Joo, menee. Joo. Tuossa on se rotko. Mene sinne päin. Ei nyt oikein löydy. Maittia on kyllä, mutta mitään muuta. Taisi olla vähän kauempana näitä. Voi vitu. Onko täällä sisällä? Jotain. Ehkä larvoja. Sähkö kuolema ainakin. Olisiko täällä kuva shardia? Joo, mulla ihan mahdollista. Täältä moldia. Tuossa on quartzite ainakin. Joo, täällä on ihan varmasti larvoja. Kuulkaa tää ääni. Kato science. Tuossa on niin sata varmasti larvaa. Joo, ne menee varmaan sieltä. Maan alla silleen. Ja otanpa vaan. Tää shardia kyllä. Tarvii. Joo. Täällä on myöskin joo. Kuka rupee lapioimaan? Mä voin vaikka... Vai missä? Eiku jaahalta sitten näin vastaan mennä. Joo, voitais kokeilla. No, okei. Okay. Siitä vaan. Ei näin niin pahoja. Kyllä on lapio. Kyllä mulla on lapio. Joo, mulla taitaa. Toinen. Se oli helppo. Jostain syystä tosiaan niinku... Siellä vielä yksi. Se oli vaan grabi. Mä sain uuden perki. Mikäs se oli? Late Master.
Combo attacks with swords have a chance to reduce stamina cost of further combos. Okei. Okay. Tullut varmaan päivä. Nääh, en mä sitä käytä. Noi perk pointsit on muuten aika huonosti tässä pelissä. Joo. Mietti, että sulla on niinku... Sulla on kaksi slottia, sit sä saat joku vaikka enemmän staminaa, enemmän helttiä. Niin miksi sä ottaisit mitään muuta semmoista, mikä on niinku niin... tilanteesta riippuva? Niinpä. Sä yrität kärventää itse. Mä en vielä lastin nyt kotiin niin tässä vaiheessa. Ai sulla on lasti jo, mä en oo kerännyt mitään. Mä kerään kaikki mitä tulee vasta. Ei kaikkea tarvi kerätä. Paljon on turhaa. Sä on ton pesäpallon rikottu. Kiipeen tänne ylös. Sekähän tänne, kuinkahan korkealle pääsee.